Hyvää huomenta. Bom dia. Terveiset Brasilian toiseksi suurimmasta kaupungista, Rio de Janeirosta. Tämä on miljoonien asukkaiden kaupunki on kuuluisa Copacabanan ja Ipaneman hiekkarannoistaan sekä sokeritoppavuorestaan. Korkovaaran vuoren päällä sijaitsee ehkä kuitenkin Rion kaikkein kuuluisin maamerkki. 38 metri korkea ja yksi maailman 7 ihmeestä. Kristuspatsas. Rio tunnetaan myös vuosittaisista sambakarnevaaleistaan, mutta juuri nyt koko maailma seuraa täällä järjestettäviä kesäolympialaisia. Olympiakisojen aikana Rion Suomitalossa toimii 3 päivän ajan Finnish Pop-Up School, suomalainen liikkuva ja toiminnallinen alakoulu. Tänään on perjantai 19.8. Koulussamme on tänään teemana kunnioitus ja urheilijavieraanamme Oskari Mörö lainaan 400 metrin autojuoksu. Moi, mä oon Oskari. Mitäs minulle tulee mieleen sanasta kunnioitus? Kunnioitus herättää sellaisia tunteita, että lähinnä sitä, että ketään ei saisi tuomita minkään taustan tai muun stereotypian perusteella. Et oikeastaan omasta mielestä sellainen hyvä sääntö, että muita kun kohtelee sillä lailla, miten haluaa itseä kohdeltavan, niin se olisi sellainen sääntö numero 1 mun mielestä. Miten tehdään toista kunnioittavaa reilu kilpailu? Totta kai silloin kun radalla ollaan tai muussa kisatilanteessa, niin silloin pyritään aina voittamaan kaveri, mutta muuten sitten jättää kaikki tällainen toisen kisan suorituksen manipulointi ja vastaava taka-alalle. Ja totta kai se tarkoittaa, että kaikki on samalla viivalla ja urheillaan puhtaasti. Se olisi se lähtökohta, mistä pitää kaikkien lähteä. Että doping ja vastaava, niin sellainen pitäisi ehdottomasti jättää pois urheilusta. Ketä urheilijaa kunnioitat erityisesti? Pakko ottaa omasta lajista yleisurheilun puolelta Usain Bolt vastata tähän, että siinä on sellainen showmies, joka tuo mun mielestä positiivista energiaa joka puolelle maailmaa urheilun kautta, ja se on kuitenkin urheilunkin lähtökohdallinen yksi tarkoitus, että saadaan kovaa kilpailuaikaa, mutta myöskin pystyy yhdistämään ihmisiä ympäri maailmaa ja seuraamaan tapahtumia ja hyviä showta. Miten kunnioitus näkyy koulussa? Kunnioituksen mun mielestä ainakin pitäisi näkyä siinä että kunnioitetaan ennen kaikkea opettajia, että opettajat ei ole siellä, tai sä et ole opettajia varten koulussa, vaan opettajat on sua varten koulussa, niin mun mielestä siitä pitäisi lähteä. Ja totta kai kouluihin tullaan erilaisista ympäristöistä, niin se on myös tosi tärkeää, että ketään ei syrjitä sen perusteella, että mistä tulee tai minkä näköinen on, vaan että kaikki saisi samanlaisen mahdollisuuden opiskella mahdollisimman laadukkaasti. Kiitos. Kiitos. Olympiakoulumme päivä Riossa alkaa tästä. Toivotamme koti-Suomeen mukavaa koulupäivää kaikille. Ja muistakaa, kun kunnioittaa itseään, on helppo kunnioittaa myös toista ihmistä. Meillä on 2 aurinkoa ja meri, joka kimmeltää. Meillä on +35 ja aallot, jotka viilentää.